Roosa, hei, sä tykkää yllätyksistä. En. Mulla on sulla oikein mahtava yllätys. Ei kiinnosta. Mä takaan, että tää kiinnostaa sua. Asiat ei ole ollenkaan niin kuin sä luulet. Ja nyt silmät kiinni. Siellä se yllätys taitaa tullakin. Pikku hetki. Oi, hienoa, kun te pääsitte tulemaan. Olkaa hyvä, käykää sisälle. Roosa odottaa teitä. Moi, Roosa. Hei. Mitä kehtaatte? Sekin muuttuu. Roosa, lopetas. Lopeta. Hei, Roosa, sä oot käsittänyt ihan väärin tän jutun. Sekin muuttuu, mennä pois. Päivä. Hei, rauhoitu nyt, Roosa. Se rauhoitan kauan kestää. Roosa, nyt lopeta. Jahe, on kohtaamista. Hei, Roosa, kuuntelisit mua nyt. Sekin moissa. Lopeta nyt, Roosa. Lopeta nyt, Roosa, lopeta. Nyt rauhoitutte kaikki. Tässä talossa ei hoideta asioita nyrkeillä, vaan puumalla. Ootko sä sunonut Jahja? En. Onko sä koskaan käsi perässä? Mitä se tarkoittaa, että sinä ja Jari seurustelette? Minna on vähän ihastunut muhun, mutta mun sydän kuuluu Roosalle. Minkä takia minä se valehtelee mulle? Kato, joskus kun ihminen toivoo jotain asiaa todella kovasti, niin se saattaa ruveta tulkitsemaan asioita haluamallaan tavalla. En mä usko, että Minna oikeasti halusi sua loukata. En niin, anteeksi. Saat, mutta et mun paras ystävä. Roosa, tää kaveri on edelleen sun kiilatus. Miksi sä heitit sormuksen pois? Mä oon vihainen. Etkö sä enää rakastanut mua? Rakasin, mutta mä vaan luin, sulla oli Minnan kanssa suhde. Onkohan teiltä kenties hukkunut tämmönen? On kihlasomus. Jari, pitäisköhän sun palauttaa tää oikeaan paikkaan? Kiitos. Kiitos Ismo. Hetkestä. Ammuta Jari luo. Ei missään nimessä. Kyllä se mulle sopii. Miksi jos nyt kun Roosalla on kuukausi koulun jäljellä? Mitä sitten? Roosa, kuulta, Jari asuu asuntolassa, et sä voi sinne muuttaa. Ne on kysyä lupaa. Ihan turha jankuttaa tällaisesta. Sä menet takaisin kouluun niin kuin olisit jo. Mä oon aikuinen, sä mua määrätä. Roosa, hei, sähän tykkäät yllätyksistä. En. Mulla on sulla oikein mahtava yllätys. Ei kiinnosta. Ei, mä takaan, että tää kiinnostaa sua. Asiat, ne ei oo ollenkaan niin kuin sä luulet. Ja nyt silmät kiinni. Siellä se yllätys taitaa tullakin. Pikku hetki. Oi, hienoa, kun te pääsitte tulemaan. Olkaa hyvä, käykää sisälle. Roosa odottaa teitä. Moi, Roosa. Hei! Te kehtaatte! Sekin muuttuu. Roosa. Roosa, lopetas nyt. Lopeta! Hei, Roosa, sä oot käsittänyt ihan väärin tän jutun. Roosa. Sekin muuttuu. Mene pois! Päivä! Hei, rauhoitu nyt, Roosa. Se rauha ei tainnut kauan kestää. Roosa, nyt lopeta. Roosa, kuuntelisit mua nyt. Sekin muuttuu! Lopeta nyt, Roosa. Lopeta nyt, Roosa, lopeta! Nyt rauhoitutte kaikki. Tässä talossa ei hoideta asioita nyrkeillä, vaan puumalla. Ootko sä sunonut Jahja? En. Onko siellä koskaan käsi kädessä? Mitä se tarkoittaa, että sinä ja Jari seurustelette? Minna on vähän ihastunut muhun. Mutta mun sydän kuuluu Roosalle.
Minkä takia minä sitten valehtelen mulle? Kato, joskus kun ihminen toivoo jotain asiaa todella kovasti, niin se saattaa ruveta tulkitsemaan asioita haluamallaan tavalla. En mä usko, että Minna oikeesti halus sua loukata. En niin. Anteeksi. Saat. Mut sä oot edelleen mun paras ystävä. Ja Roosa, tää kaveri on edelleen sun kiilattus. Miksi sä hetit sormuksen pois? Mä oon vihainen. Etkö sä enää rakastanut mua? Rakasi, mut mä vaan luin sulla oli Minnan kanssa suhde. Onkohan teiltä kenties hukkunut tämmönen? Mun kihlasomus. Jari, pitäisköhän sun palauttaa tää oikeeseen paikkaan? Kiitos. Kiitos, Ismo. Eipä kestä. Mä muutoin Jarin luo. Ei missään nimessä. Kyllä se mulle sopii. Miksi just nyt, kun Roosalla on kuukausi kouluun jäljellä? Mitä sitten? Roosa kulta, Jari asuu asuntolassa, et sä voi sinne muuttaa. Me ollaan kysyä lupaa. Ihan turha jankuttaa tällaisesta. Sä menet takaisin kouluun niin kuin olisit jo. Mä oon aikuinen, sä et voi mua määrätä.